Ja jos kamppailet ylipainon kanssa, aineenvaihduntasi tuntuu hitaalta, kärsit jatkuvasta turvotuksesta, hermostuneesta nälästä tai et yksinkertaisesti pysty laihtumaan edes laihduttaessasi, kiinnitä tarkkaan huomiota siihen, mitä aion sinulle kertoa. Nämä voivat olla merkkejä siitä, että kehosi ei käytä varastoitua rasvaa tehokkaasti energian lähteenä, mikä tekee painon pudotuksesta ajan myötä yhä vaikeampaa. Tänään aion kertoa sinulle koko totuuden lipoketonikista, mitä se todella tekee, kenelle se toimii ja erityisesti miksi jotkut ihmiset sanovat, etteivät he nähneet tuloksia. Pysy mukanani loppuun asti, sillä erittäin tärkeät tiedot voivat estää sinua tuhlaamasta rahaa tai luomasta vääriä odotuksia hoidosta. Nimeni on James ja päätin kuvata tämän videon nähtyäni paljon väärää tietoa lipoketonikista verkossa. Menin suoraan lähteelle, löysin valmistajan virallisen verkkosivuston ja analysoin huolellisesti kaikki tiedot. Virallinen linkki on kuvauksessa ja myös ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa, mutta älä vielä napsauta. Ensin sinun on ymmärrettävä, miten tämä tuote toimii. Monet kysyvät, toimiiko lipoketonik todella, onko se luotettava, tai miksi jotkut sanovat, etteivät ole nähneet tuloksia. Ja vastaus on yksinkertaisempi kuin miltä näyttää. Ongelma ei useimmiten ole tuotteessa. Ongelma on sen väärä käyttötapa tai ostaminen epävirallisista lähteistä. Lipoketonikin suosion kasvaessa tarjouksia alkoi ilmestyä luvattomiin paikkoihin. Monet ihmiset ostavat epäilyttävän alkuperän tuotteita, eivät saa odotettuja tuloksia ja syyttävät alkuperäistä lisäravinnetta. Siksi on niin tärkeää käyttää vain virallista verkkosivustoa. Lipoketonik on lisäravinne, joka on kehitetty kiihdyttämään ketoosiprosessia ja auttamaan kehoa käyttämään varastoitua rasvaa tärkeimpänä energianlähteenään. Sen koostumus yhdistää ainesosia kuten L-karnitiinia, kalsiumhydroksimetyylibutyraattia, vihreän teen uutetta, Gymnema sylvestris uutetta, Rhodiola rosea, ruusua, fosfatidyyliseriiniä, CLAta, L-lysiiniä, L-leusiinia ja B6-vitamiinia. Nämä komponentit toimivat yhdessä stimuloiden rasvanpolttoa, vähentäen ruokahalua, makean himoa, kiihdyttäen aineenvaihduntaa ja auttaen poistamaan ylimääräisiä nesteitä, jotka aiheuttavat turvotusta. Valmistajan julkaisemien tietojen mukaan lipoketonik on kehitetty auttamaan ihmisiä, jotka haluavat laihtua turvallisesti säilyttäen lihasmassan prosessin aikana. Lisäksi kaava on luotu auttamaan tärkeiden aineenvaihduntaprosessien normalisoinnissa, mikä edistää kehon parempaa tasapainoa painonpudotuksen aikana, mutta nyt minun on oltava hyvin rehellinen kanssasi. Lipoketonik ei ole tarkoitettu niille, jotka odottavat laihtuvansa 10 tai 15 kiloa yhdessä yössä. Se ei ole tarkoitettu niille, jotka aikovat ottaa kapseleita muutaman päivän ajan ja lopettaa hoidon, eikä se todellakaan ole tarkoitettu niille, jotka eivät ole halukkaita noudattamaan käyttöohjeita oikein. Se on tarkoitettu niille, jotka ovat päättäneet toimia. Jos siirryt viralliselle verkkosivustolle kuvauksessa olevan linkin kautta ja täytät tietosi, asiantuntija ottaa sinuun yhteyttä puhelimitse vahvistaakseen osoitteesi, selittääkseen toimitusprosessin ja tiedottaakseen sinulle tällä hetkellä saatavilla olevista ehdoista. Puhelu on nopea ja kestää vain muutaman minuutin, ja kiinnitä tähän huomiota, jos et vastaa, tilaus voidaan peruuttaa automaattisesti. Jätä siis tietosi vain, jos olet todella päättänyt aloittaa hoidon. Tällä hetkellä lipoketonikilla voi olla tarjouksia suoraan virallisella verkkosivustolla sekä maksuvaihtoehtoja, jotka tarjoavat kuluttajalle enemmän turvallisuutta. Nämä ehdot riippuvat kuitenkin kulloinkin aktiivisesta kampanjasta, ja niitä voidaan muuttaa ilman ennakkoilmoitusta. Puhumme terveydestäsi ja elämänlaadustasi. Ylipaino ei vaikuta vain ulkonäköösi. Se voi osaltaan vaikuttaa useiden ongelmien syntymiseen, kuten energian puutteeseen, jalkojen painon tunteeseen, toistuvaan turvotukseen ja vaikeuksiin ylläpitää kunnolla toimivaa aineenvaihduntaa. Jos olet päättänyt toimia, napsauta nyt kuvauksessa olevaa linkkiä, tarkista, ovatko nykyiset ehdot edelleen voimassa alueellasi ja täytä tietosi oikein. Ja kun asiantuntija soittaa, vastaa varmistaaksesi tilauksesi. Tämä oli James. Huolehdi terveydestäsi tänään ja ota ensimmäinen askel kohti tavoitteitasi seuraavaan videoon asti.